Tänään mä ränkkään Candy Kingin uutuuskarkit ilman, että mä tiedän mikä tulee seuraavaksi. Eiköhän mennä sitten vaan. Tämmöinen napero. Hieman banaaninen. Suklaakuorrutteinen lakritsi. Mä en oo ihan varma miltä ne muut maistuu. Suklaalaku menee 3. Seuraava karkki. Pieni nälläkarhu. Älä syö minua. Syön sinut. Oi. Yllättävän pehmeä. Mä odotin, että taas niinku stikimpi. Tosi hyvä. Vaahtoinen vähän. Pistetään taas... Ei, kyllä tää menee ehkä... Tämä on 4. Maistetaan taas välillä sitten tämmöstä kirpeämpää karkkia. Oi. Onks tää persikka? On tää persikka pakko olla 1. Seuraava karkki. Big karkki. Tässä lukee Beebs tai Boobs. Lisää kirpeät karkkeja. Ois mennyt 1, joten Boobs 2. Pöllö. Tämän näköinen. Ihana pehmeä, hyvä koostumis. 5, 6, 7, 8, 7. Sitten täällä on sydän, jossa on pieniä papanoita. Maistetaan. Joo, se on hyvä. Ei voi antaa muuta kuin tää on nyt 5. Mä tiedän nyt jo, että mua harmittaa, että on enää 6 ja 8 jäljellä. Tuoksu hyvä. Mango Cola karkki 6. Viimeisenä Mega Bubble Bubblies plus Tattoo. Mä oletan, että tää on purkumi. Oi, tää tuoksuu just siitä, mitä purkan pitää tuoksua. Wow. Mulla tulee tämmösestä mieleen ja mausta mieleen semmonen, ihan kuin mä olisin Jenkki-elokuvassa. Hey Tony, one thing. Leopard. Joo, tosi hyvä. Valitettavasti jäljellä on enää 8, joten tää on nyt numero 8. Ihan sika hyviä karkkeja. Käy muistaa, tee ite vaikka tämmönen ranking. Candy Kingin uutuuskarkit.